Morjes, morjes. Me ollaan täällä Vuosaaressa Aurinkolahdessa tekemässä vaalityötä ja täältä löytyy kokoomuksen ehdokkaita. Moi, mikä sun nimi on? Joo, Hälisen Janne on nimi. 189 Vuosaaresta. Se oli, tuli kun apteekin hyllyt. Janne, mikä sulla on siinä kädessä? Otapas mä zoomaan vähän kameralla. Sulla on siinä... Tällainen kilpa-auto. Mikä se on neppisauto. Pidäpä hän paikallaan, niin saadaan tätä hyvin kameraan zoomattua. Mitä saatte tuolla värkillä tehdä? No, ajattelin ajella tämän radan tästä läpi ja katsoa, kuinka monta kertaa tulee töyssyjä vastaan. Niin, että tämä on tällainen kokoomus Grand Prix-kisa. Kyllä, just se. No, ei muuta kuin ajapäin. Kerropa sitten, mitä radalta löytyy. Siinä on niin kuin itäväylä sillä kunnossa kuin mitä vihreät se haluaa. Eli katsotaan, miltä se näyttää. Joo, töyssyjä tulee ja heti törmätään. Joo, se on sellainen kaupunkibulevari, sinne ei oikein liikenne pääse kulkemaan. Mikä siinä on este? Verokiila. Mä en tiedä, mä ehkä yritän kiertää ton verokiilan, jos se... Joo, se verokiila, se on aika jyrkän näköinen. No ei kun yritetään, pääseekö verokiilasta yli? Pääsi, mut no... Nyt tuli kelli. Nyt tuli kelli ja törmäs liikenne. Tietyö. Joo, nyt hetkinen, nyt mitä tapahtuu? Ratakaartaa oikealle? Ratakaartaa oikealle, tuosta kallion kohdalta. Joo. Sanoit, että siinä kallio. Joo, se kallio on kuulemma sellainen punavihreä blokki, että siitä tehdään kokoomuslainen vasta, mutta ehkä seuraavissa vaaleissa vasta. Ehkä sitten. Me ollaan ensin saatu Vuosaaren asiat. Kyllä. Kokoomushan on Vuosaaren suurin puolue. Niin on. Aika moni yllättyy, kun se kertoo tuolta. Joo. Pakkan. No nyt mentiin. Joo niin. Pysähtyy. Ja sitten siirre sivusuunnassa. Neppiskin saa siirtää. Siinä näkyy olevan taas joku auto. Se on se Mannerheimin tie ikuinen ruuhka. Se on ikuinen tietoja Mannerheimin tiellä. Ja jälleen kelli. Huomaan, että en ole yksityisautoilun harrastaja, kun minä enää... Niin, sä oot enemmän julkisen liikenteen kannattaja. Mä oon julkisen liikenteen. Mulla on ajokortti, mutta en mä Helsingissä, kun en... No niin. Ja taas sä oot töyssyssä. Siinä on siirtolapuutarha keskellä kaupunkia. Ai ai, vähän pahassa paikassa. No niin, koetapas mennä. Ja siinä on raitiovaunu. Missä se raitiovaunu? Se on varmaan Stockmannin jäänyt kiinni. Stockmannin kiinni. Raitioliikennettä pitäisi mun mielestä vähän parantaa, eiks vaan? Kyllä, siirrä sivusuunnassa vaan. Se ympäristöystävällinen vaihtoehto vielä. Kyllä. Ja mitäs siellä on keskustatunneli? Keskustatunneli, nyt päästään. Yes! Yes, ajoit suoraan maaliin. Vielä yksi neppi. Nyt sä pääsit Ruoholahteen. All right, Janne, hei, nyt puhutaan vähän. Sä pääsit radasta läpi, niin mikä se voittaja fiilis? No yritys oli erittäin hyvä, että jos vähän harjoituksella olisi mennyt tämä rata vähän paremmin, että pitää ruveta ilmeisesti autoilemaan vähän enemmän. Kuule, puhutaan vähän politiikkaa. No, puhutaan politiikkaa, mun lempiä aiheita. Joo, sä oot kansallisen sateenkaariryhmän puheenjohtaja, eikö vaan? Mikä se sellainen sateenkaariryhmä on? Onko se joku Maija Poppanin juttu? No, voi, niinkin tulkita. Eli siis tämä on kokoomuslaisten seksuaalisen sukupuolivähemmistöjen asiaa ajava verkosto. Vähän samaan tapaan kuin kansalliset maahanmuuttajat. Joo. Maahanmuuttajia siellä on. Meillä on seksuaalisukupuolivähemmistöjä asialla. Väitätkö sä, että kokoomus on ollut niin kuin tällä Gay Pridellakin? Kyllä, on ollut. Viimeiset 3 tai 4 vuotta ainakin. No niin, selvä. Mikä sulle, sanopas tästä asiasta nyt jotain tärkeää vaaleissa, että mitä sä ajat ajaa niin kuin sukupuolivähemmistöjen etuja Helsingissä ja itäisessä Helsingissä? No mä oon itse sitoutunut näihin SETAn vaalitavoitteisiin, eli tehdä sateenkaarevampi kunta, jossa niin kuin kaikilla on hyvä asua. Ja mun mielestä esimerkiksi Helsingin kaupunki voisi tukea Pride-tapahtumia vähän enemmän. Esimerkiksi sellaisella pienellä symbolisella eleellä kuin vaikka liputtamalla kaupungintalouden sateenkaarilipulla, mitä niin kuin suuressa maailmassa harrastetaan. No siinä tuli konkreettinen ehdotus. Sano vielä kameralle sun nimi ja numero. Joo, Janne Hälinen, 189 Vuosaari. Tsemppiä vaaleihin. Kiitos paljon, samoin.